Vähän harmittaa tuo äsken. Saan jengiä solmuun vittu siinä, minkä kerkee, mutta... Totta, dronen. Aja! Prisonin katto. Ne on tässä huoneessa, tässä huoneessa. Joo, no siihen. Okei, just. Okei, tos. Downi. Tappo, mä heitin Nade siihen. Sulla on varmaan toinen selfie, eikö niin? Ne on kiertää, on. Ne kiertää, joo. Leittaa, leittaa, mulle jo. Meni tonne ikkunaan. Mene yläkertaan. Missä? Täyskräkki, ne juoksi tuolla meidän edessä tonne taloon. Laitan taas toi. Heitin termiitin niitä päälle, mulla ei oo vaan yhtä ainutta tuota... Blade. Mulla on Blade. Asku safety. Mulla on Blade. Okei. Okay. Please. Please give. Hei. Kiitos. Tulee. Ei nää heartbeatis. Onks kakkonen? Mä pehmenä, tuolla! Oh no, on the right. Tossa ikkunassa näkyy äsken vielä. Mä kattelen tota ovea. Yskii. Otetaan tää voitto, bro. Otetaan tää voitto. Se laittoi ton vitun paskan tonne. Hyökätäänkö? Vittu. Hei, eikö tässä ei ole enää kauppaakaan. Missä se on? Mä hyökkään. Vittu. Ai ai vittu. Ota, ota. Just koitetaan. Kato. Huuhuhuhu. Mä olin just avaamas tota, medical cabinettiin ja mä olisin saanut sieltä todennäköisesti Steamin kato. Kato, kato tota killiä. Mist mä en näe? Tossa se on. Kolme, kaksi, nolla. Sulle just.